Hei kaikille, Matteus tässä. Tänään me rakennetaan ministudio ja harjoitellaan esineiden, veistosten ja muiden kolmiulotteisten objektien valokuvaamista studiovalaistuksessa. Katsotaan, miten meille käy. Studio on latinaa ja tarkoittaa tutkimusta. Ja englanninkielessä studio tarkoittaa joko yksiötä tai sitten paikkaa, jossa kuvataan valokuvia tai elokuvia. Ja Suomessakin studio tietysti tarkoittaa tätä kuvaamisen paikkaa. Voidaan nyt ajatella, että nyt kun me rakennetaan ministudio, niin se on paikka, jossa me nyt tutkitaan, miten valo käyttäytyy. Valokuvausstudiossa valokuvaa ja hallitsee valotilannetta täysin. Eli kaikki lamput ja muut valonlähteet on sen kuvaajan hallinnassa. Täällä on nyt päivänvaloa, koska mulla on nyt verhot auki. Mutta se on varmaan kätevää nyt, jotta te näette mut. Mutta rakennetaan nyt se ministudio. Mä esittelen nyt, mitä mulla on täällä pöydällä. Eli nyt studiota varten me tarvitaan tietysti lattia. Ja lattian virkaa tässä ajaa nyt tää pöytä. Sitten me tarvitaan seinä tai tausta. Valokuvatessa niin on hyvä, että se tausta olisi mahdollisimman selkeä ja mielellään yksivärinen. Nyt täällä mulla on maalausteline ja sitten tämmönen piirustusalusta, joka toimii nyt taustana. Sen lisäksi valokuvastudiossa yleensä on joku taustakangas tai taustapaperi. Nyt mä laitan tämmösen punaoranssin paperin tähän taustaksi. Mä kiinnitän sen pyykkipojilla tähän piirustusalustaan. Te voitte itse kotona vaikka laittaa seinään tai kirjahyllyn sinitarralla tai jollain, vaikka pyykkipojilla tai jollain klipsuilla sen, niin saatte sen kiinni. Mä annan tämän paperin nyt laskeutua vapaasti tähän studion lattialle. Mä teen sen siitä syystä, ettei siinä olisi sitten rajaa sen seinän ja lattian välissä. Eli se pehmeä kaareva muoto, niin se pehmentää sen valon niin, että se näyttää, että se kuvattava kohde leijuu siellä tilassa. Ja nyt mä sitten esittelenkin tämän teoksen, jonka mä kuvaan, eli tämmönen egyptiläinen kissaveistos. Mä asetan sen nyt tonne studion lattialle. No niin, meillä on studio ja siellä on kohde, mutta nyt me tarvitaan ne valot. Eli valoja voi käyttää minkälaisia vaan. Kotoa saattaa löytyä erilaisia lukulamppuja tai valaisimia, niin kaikkia voi käyttää. Tai sitten voi rakentaa sen studion ikkunan lähelle, jolloin voi hyödyntää sitä luonnonvaloa. Mulla on täällä tällainen joutsenkaulainen lamppu. Tätä pystyy säätämään hyvin. Mä laitan tän tonne taakse. Sitten mulla on tällainen lukulamppu. Tässäkin on tällainen kätevä klipsi, jolla pystyy kiinnittämään sen. Mä laitan tän tonne ylös. Tällä mä valasen ton taustapaperi. Sitten mut löytyy tällainen lamppu, jonka mä oon ostanut valokuvausliikkeestä. Kameroita myyvästä erikoisliikkeestä. Tällaisia erilaisia valaisimia on nykyään tarjolla. Jos haluaa vaikkapa matkustaessaan valokuvata, niin tää on hyvä. Kulkee mukana hyvin. Mä laitan tän tohon studion etuosaan antamaan valoa tohon kohteeseen edestäpäin. Sitten mulla on tämmöstä ihan normaalia kopiopaperia ja pari palaa teippiä. Tätä mä hyödynnän nyt siihen, että mä pehmennän tota valoa. Eli jos on semmoinen spottivalo, missä on todella voimakas, tarkka valo, niin sitä voi pehmentää eri tavalla. Esimerkiksi tällaisen paperin avulla, käyttää tätä vähän niin kuin varjostimena siinä. Tai sitten terävää valoa voi pehmentää heijastamalla sen jonkun pinnan kautta, eli hyödyntämällä epäsuoraa valoa. Ja tänään mä valokuvaan tällaisella tabletilla. Mobiililaitteet on nykyään niin hyviä, että niissä on tosi tarkkoja kameroita. Varsinkin jos on kyse tämmöisestä harjoittelusta. Sitten on aika laittaa verhot kiinni ja sammuttaa muut valot. Noni, nyt meillä alkaa olla semmonen studio, missä mä hallitsen tätä valotilannetta hyvin. Niin kuin huomaatte, tää kuva on nyt aika tumma ja rakeinen. Se johtuu siitä, että tää kännykkä, millä mä nyt tätä kuvaan, niin sen kamera yrittää etsiä sitä valoa. Eli se säätää sen
kameran herkkyyttä sillä tavalla, että se ottaa kaiken valon, mistä se saa irti. Eli se muuttuu rakeiseksi se kuva. Sitten kun on tarpeeksi valoa, niin sitten tulee tarkempi kuva. Otetaan nyt ensin tällä tabletilla kuva tässä valotilanteessa. Eli tuolta vähän vuotaa tuota luonnonvaloa edelleen verhojen raosta. Mutta katsotaan, minkälainen kuva siitä tulee. No niin, tästä kuvasta me nähdään, että se kissan hahmo on aika tasainen. Se kuva on aika rakeinen ja epätarkka. Se johtuu siitä, että valoa on aika vähän käytettävissä. Sommitelmaltaan tämä on tämmöinen keskeissommiteltu kuva. Ihan ok, siellä on yksivärinen tausta. Mutta me saadaan tämä paljon paremmaksi tämä valokuva nyt, kun me ruvetaan lisäämään sinne valoa. Otetaan seuraavaksi kuva, jossa mä laitan ton taustavalon tuolta päälle. Eli tuolla ylhäällä oli tuo lukuvalo, joka valaisee ton taustapaperi. Ja sit kuva. Siitähän tuli aika dramaattinen. Toi ylhäällä oleva valo valaisee myös ton kohteen ylhäältä päin. Ja huomaatte, tuossa kissan etupuolella on nyt toi heittovarjo. Eli tommonen dramaattinen tummanvarjo tuossa etualalla. Laitetaanpa seuraavaksi edessä oleva valo päälle. Eli valaistaan toi kissa edestäpäin. Noin, nyt se valo on päällä. Otetaanpa siitä sitten kuva. Wow, eli nythän me saatiin siihen valoa siihen kohteeseen enemmän. Ja se edessä oleva heittovarjokin pehmeni, huomaatteko? Tässä tilanteessa nyt on sitten taas semmoinen asia, että sinne kissan oikealle puolelle tulee aika kova varjo. Eli kun valoa tulee yhdestä suunnasta, niin sen toinen puoli jää sitten varjoon. Laitetaanpa hei toi kolmaskin valo päälle, katsotaan mitä tapahtuu kissan valaistukselle. Noin. Ja sitten se kuva. Tohon noin. Huomaatteko? Saatiin hauska valoefekti myös tonne kuvaan. Eli nyt toi oikealla puolella oleva valo on niin kirkas, että se sieltä tulevat valonsäteet osuu suoraan tohon linssiin ja sinne tulee tommonen linssiefekti. Nyt mun mielestä tää on kuitenkin ehkä vähän liian kova toi valo, liian raju. Pehmennetään sitä nyt paperilla ja katsotaan sitten, miten se vaikuttaa valokuvaan. Eli kiinnitetään tää paperi nyt tonne lampun eteen. Noin! Ja sitten taas kuva. Mun mielestä tää viimeinen kuva on paras. Siinä me saatiin tasainen valo tuonne taustapaperiin. Me saatiin hyvä perusvalo tuolta vasemmalta puolelta etuviistosta. Ja sitten me saatiin takaviistosta pehmeä täytevalo pehmentämään sitä varjopuolta. Etsikääpä kotoa välineitä ja rakentakaa omanlaisia studioita. Kaikki on sallittua taiteessa. No tänään tuli tehtyä tällainen kissavideo. Tehkää itse parempi, kyllä te siihen pystytte. Mä uskon teihin. Jos pidit tästä videosta, niin jätä tykkäys. Ja jos haluat jatkossa katsoa näitä mun videoita, niin seuraa tätä kanavaa ja pistä ilmoitukset päälle. Ja hei, muistakaa, ollaan lempeitä toisillemme, eiks niin?